Huom! Tällä videolla kerron omista henkilökohtaisista shamanistisista kokemuksistani. En suosittele minkään substanssin käyttöä. Video on tehty koulutus-, viihde- sekä riskien vähennystarkoituksessa. Aina sanotaan vaan, että ei me voida laillistaa, koska tarvitaan lisää tutkimuksia. Tämä ei perustu mitenkään tieteeseen tämä nykyyhteiskunta. Mä oluliukuin siemeniä. Sitten tulee se, että eihän tässä niinku tapahdu mitään. Ja sit mä olin ottanut vähän lisää niitä. Asteikit ja maijat ovat käyttäneet maagisia siemeniä yliluonnollisen yhteyteen kautta historian. Olemassa, niin mä oon kiinnostunut, että miten tämä yhteys sit onnistuu. Ja mä olin niinku sit lukenut eri lähteistä, että asteikit käytti näitä just näihin ottaakseen yhteyttä henkimaailman esiisiin. Ja hän opetti mut sit kanavoimaan, koska tämähän oli kanavointia tää. Sit mun tuli sellainen fiilis, että niinku nyt on joku henki läsnä. Aluksi mä olin sen, että mä juttelen jollekin korkeammalle voimalle. Sit mun tuli se skeptinen mieltä, mistä mä tiedän, että onko se hyvä vai paha henki. Ja se oli semmoista aika fiilispohjasta. Samaan aikaan mä juttelin sillä, mutta se oli se fiilispohjasta, mä tunnen sitä energiaa myös, että se on niinku telepaattinen yhteys samalla. Mä kanavoin sitä henkeä. Ja mä olin skeptinen siinä myös, että okei, mitä jos tää on, sit mä oon niinku tripeillä tässä näin, mä oon ottanut siemeniä. Ja sit mä rupesin se ottaa selvää, että okei, jos hän on nyt joku henki ja se juttelee mulle, sen nimi on Brickster. Ja mä en tällöin tiennyt, että tää on niinku joku tämmönen arkkityyppinen henki, mikä on tunnettu eri kulttuureissa. Sit jos mä sanoin, okei, mua vähän jännittää huomenna, että Vespa, miksi sua jännittää huomenna? Aivan, miksi mua jännittää huomenna? Mä en koskaan kysynyt, miksi mua jännittää huomenna? No sen takia, kun eilen oli perseestä. Vespa, miksi se vaikuttaa, että eilen oli perseestä, että huomenna olisi perseestä? Aivan. Sit tulee sinne valopallo. Sitten mennään sinne deepiin päätyyn, eli ja mä ajattelin, että okei, mä uskon, että tää toimii. Ja mä sanoin, että Trickster, näytä mulle, että sä oot olemassa. Mä määrittelen tarkkaan, mitä mä haluan, että tapahtuu. Ja hän opetti mulle tosiaan tämmöstä itsevarmuutta ja itteni löytämistä, filosofiaa, tämmöstä näin, että mieti asioita, mitä itsessään tuntuu, tiäksä? Mitä sä haluut niinku elämältä? Mikä on sun ydin, tiäksä? Ketä sä oot? Tää on tämmönen uusi videosarja, missä mä tuun kertomaan mun omista shamanistisista kokemuksista. Tää lähtee niinku nuoruudesta jostain parikymppisenä liikkeelle, kun olen näitä shamanistisia substansseja maistellut henkiseen opiskeluun ja shamanistisiin matkoihin, eli asteikit, maijat ja muuthan on käyttänyt meidän alkuisät ja alkuasukasheimot. Ja muut on käyttänyt erilaisia luonnon substansseja, sieniä, siemeniä ja muita henkisen työskentelyyn, nähdäkseen visioita, parantakseen tauteja, sekä niin psykologisia kuin fyysisiä, ottamatta kantaa siihen, että parantaako nähä vai ei. Meidän nykylääketiede on vasta uudestaan löytänyt näitä juttuja sitten uudestaan näitä, ja näitä on tutkittu ja on haluttu sieniä ja kannabista ja muuta lailliseksi, mutta aina sanotaan, kun ei ole tarpeeksi tutkittu, mutta niitä on tutkittu silti niin kuin 50-60-luvulta lähtien ja sitä ennenkin on tutkittu, mutta esimerkiksi no LSD:tä, se ei itse ole mikään kasvi, vaan semmoinen, mitä löytyy sitten jostain kasveista, se on eristetty ja tehty erillinen substanssi, niin sitähän on tutkittu kauan muun muassa ja kannabista itsessään. Ja aina sanotaan vaan, että ei me voida laillistaa, koska tarvitaan lisää tutkimuksia. Ja pikkuhiljaa on kannabistakin laillistettu eri maissa, muun muassa Kalifornian osavaltiossa ja nyt vähän aikaa jossain laillistettiin taas. Ja pientä edistystä on. Ja niitä on käytetty tuhansia vuosia niin kuin juttuihin. Ja eli tämä ei perustu mitenkään tieteeseen tämä nykyyhteiskunta. Mä menen kohta näihin mun kokemuksiin, mutta mä haluan tässä vähän alustaa tätä juttua. Trust the Science, niin noi piikit vedettiin alle vuodessa käyttöön, ja näitä sitten on tutkittu 10 vuosia ajan, että ne auttaa niin kuin psyykkisiin ongelmiin, masennukseen muun muassa, sienet ja niin edespäin, niin miksei niitä sitten ole vieläkään Suomessa esimerkiksi laillistettu, niin enpä tiedä. Trust the Science on brittiläinen tutkimus, ja on näitä on muutamiakin useampia tutkimuksia, missä on kattavasti yli tuhansia henkilöitä haastateltu ja kysytty heiltä sitten ja tutkittu, että miten vaikuttaa eri substanssit, kannabis, sienet, alkoholi, tupakka, kahvi,
rajumat, vahvemmat ja niin edespäin, kokaini ja kaikki tämmöiset, niin niissä tieteellisissä tutkimuksissa on listattu sitten, että mitkä on niin kuin top 3 vaarallisimmat, tai on listattu kaikki sinne, niin kuin, että siellä on 50 eri juttua laitettu allekaan, parikymmentä tälleen, vaan tässä on itse asiassa kuva. Niin siellä on kärkipäässä sitten on alkoholi ja tupakka on kärkipäässä heroinin kanssa. Ja siinä on tutkittu 3 eri vaikutustapaa, eli ympäristölliset vaikutukset, eli lisääkö joku roskaamista tai onnettomuuksia tai niin kuin psyykkisiä ongelmia, että joutuu niin kuin sit hakemaan apua, korvaushoitoa tai muuta, niin se on yhteiskunnallinen vaikutus. Sitten on psyykkiset vaikutukset, miten se vaikuttaa sun psyykkeeseen, eli onko siellä riskejä psykoosialttiutta, kuten esimerkiksi alkoholilla on tutkimusten mukaan enemmän psykoosialttiutta, se aiheuttaa enemmän psykoosia kuin kannabis, jos se alttius on itsellään. Ja eli näitä on mietitty. Ja sitten fyysiset vaikutukset, eli aiheuttaako esimerkiksi syöpää tai onko mahdollisuus kuolla siihen tai jotain muita damakeja esimerkiksi, aiheuttaako sydämelle huonoa. Niin tässä on ne perusteet ja siellä on tosiaan on heroiini, tupakka ja alkoholi siellä kärjessä, vähän vaihtelee eri tutkimusten mukaan, mutta ne on siellä niin kuin top 3, ne yleensä välillä vaihtaa paikkaa jotkut siellä. Mutta sitten siellä ihan alhaalla sit on sienet ja muut, mitkä ei ole tappanut ihmisiä, mutta ei ole täysin vaarattomia, että jos 1000 ihmistä vetää niitä silloin tällöin, niin kyllä sieltä yksi varmaan joutuu psykoosiin tai niin kuin saa hetkellisiä ongelmia siitä ja kyllä potkii perselle. Mutta joo, tuossa oli pientä alustusta tuohon. Eli tässä mä tuun kertoa nyt, kuten otsikosta näkee, niin yhteydestä Tricksteriin ja ololiukuisiemenistä ja muutamista muistakin siemenistä sitten, mitä nämä asteekit ja maijat muun muassa käyttää. Eli mun matka näihin samanistisiin työkaluihin alkaa sieltä ajoilta, kun mä asuin Mynämällä. Mä olin ehkä parikymppinen, aika mennyt nopeasti. Sitten on joku 18 vuotta tyyliaikaa, että olin muuttanut omilleni silloin ja mua kiinnosti todella paljon niin kuin yhteys henkimaailmaan ja avaruusolennot ja nämä muut silloin. Niin kuin, sitten se niin kuin lähti, tai oli tämmöinen kiinnostus olemassa, niin mua kiinnosti, että miten tämä yhteys sitten onnistuu. Ja mä olin niin kuin sitten lukenut eri lähteistä, että Asteekin käytti näitä just näihin ottaakseen yhteyttä henkimaailman esiisiin avaruusystäviin ja muihin. Ja sitten mä luin erilaisia kokemuksia. Näillä he on kokeneet sitten yhteyttä tähän, mitä voidaan kutsua astraalitaidoksi, tasoiksi henkimaailmaksi, luonnon hengiksi, devoiksi, henkiolennoiksi, arkkityypeiksi. On paljon erilaisia kokemuksia, on tonttuja ja niin edespäin, mitä on koettu ja nähty. Ja erilaisia visioita ja matkoja. Sen takia mä kutsun näitä samanistisiksi matkoiksi, jotkut kutsuu tätä trippailuksi. Vaan itse nämä on mulle ollut henkisiä työkaluja, se on ollut se mun tarkoitus, eli saada henkisiä oppeja, samanistista oppia, kuten meidänkin esi-isät Lapissa ja muualla on sitten käynyt tätä läpi. Siellähän on sitten on muun muassa kärpäsieniä syöty ja muita sitten on, että on saatu yhteyttä näihin aliseen ja yliseen ja niin edespäin. Ja niistä on paljon tarinoita myös. Ja mistäköhän nämä kertomukset tontuissa tulee, miksi jouluna on sitten joulupukki ja kaadit lahjoja. Myytin kertoissa oli hyvä video tästä, missä kertoo sitä salattua historiaa, mikä on jäänyt sitä, että silloinhan Samani lähti jakamaan niitä lahjoja, kiipäs sieltä, kun oli semmoisia jotain telttoja, ei tiipitä, mutta samantyylisiä, ne kiipäs sieltä ylhäältä ja sitten antoi sieltä niitä kärpäsiäniä sitten ihmisille, jotka sitten trippaili. Eli niitä on käytetty kautta historian ja sitten myöhemmin sit on väitetty, että kärpäsiäniä on myrkyllisiä. No joo ja ei. Siis vesikin on myrkyllistä, jos sä juot sitä liikaa. Voi kuolla vesimyrkytykseen. Mutta jos kärpäsiäniä syö kohtuudella, ja aika paljon täytyy syödä, että ne olisi aiheuttanut minkälaista myrkytystilaa sen enempää kuin alkoholi esimerkiksi. Mua kiinnosti nämä samanijutut ja mua kiinnosti niin kuin yhteydet ja tämmöiset. Niin mä ajattelin, että okei, että jos näin pystyy kokemaan näitä, mitä kutsutaan sitten hallusinaatioksi. Siitä voidaan filosofisesti kiistellä, että onko nämä kokemukset tosia. Tapahtuuko ne aivon sisällä sun omassa päässä? Kuvitteleksä nämä? Lisääntyykö sun mielikuvitus vaan? Vai tapahtuuko se ulkopuolella vai onko se molemmat? Mistä me tiedetään, että ulkopuolinen maailma on todellinen? Mä voin haistaa sen, mä voin maistaa sen, mä voin koskea sitä, mä voin tuntea sen. Mutta mistä mä tiedän, että se ei tapahdu vaan mun pää sisällä? Tai että mä näen mun kädet tässä, mistä mä tiedän, että
mun tietoisuus ei vaan luona tätä kokemusta, koska mun tietoisuus kokee tätä kaikki mun tietoisuuden sisällä, niin se on aika filosofinen juttu. Tai oli löytänyt erilaisia sitten siemeniä itselleni, ja silloin Suomessa oli kaikki laillisia vielä. Suomen lain mukaan mikään ei ole huumausaine käyttöön laillista, eli jos sun tarkoitus on käyttää huumausaine käyttöön mitä tahansa, niin sä et saa käyttää sitä. Se itse tapahtuma on Suomen lain mukaan laiton, mutta mä en ole käyttänyt itse huumausaine käyttöön, vaan samanistiseen työskentelyyn, eli se on tavallaan mun uskonto henkiseen työskentelyyn, ja rikos on vanhentunut, niin mä voin kertoa tästä muutenkin. Ja olisi ihan kiva käydä näitä myös oikeudessa läpi meidän oikeuksia omasta kehosta. Onko oikein, että valtio orjuttaa meidän kehoa ja mieltä, pitää meidät niin kuin, mielen vankilassa, kertoa, mitä me saadaan mielellä tehdä, mitä me saadaan kokea, mitä ei. Alkoholi, tupakka, kuten kerron tuossa alussa, on enemmän myrkyllisiä aiheuttaa ongelmia, niin miksi ne on laillisia, miksi muut vähemmän haitalliset ei ole. Jos olisi vaihtoehtoja, niin ihmiset voisi ehkä olla paremmin. Ja kun me tiedetään, että alkoholi ja tupakka kapeuttaa tajuntaa, mutta esimerkiksi nämä ololiukuisiemenet, Hawaiian baby wurusen siemenet ja päiväsinen siemenet, ne laajentaa tajuntaa. Eli sä voit nähdä, kokea erilaisia juttuja. Ja mistä me tiedetään, että meidän kokemus, mikä meillä nyt on päällä, on todellinen tai todellisempi kuin esimerkiksi unimaailma. Esimerkiksi tämä kämpä, missä mä oon, tämä tuntuu todellisemmat kuin Afrikka nyt, koska mä voin kuvitella Afrikan, mutta mä en ole siellä Afrikassa. Jos mä olisin Afrikassa ja Afrikka olisi todellisempi, mä voisin kuvitella tämän tilan siellä. Mutta sama unimaailmassa, oletteko koskaan nähnyt unta, jos te tiedätte, että näette unta ja muistatte sen hereillä olo itsenne? Minä olen, ja siellä, siinä unessa, oletteko te, mistä se on tuntunut? Nimittäin minä olen, ja mä muistan siinä unessa, että se uni tuntui todellisemmalta kuin se hereillä olo itse. Koska mä en ollut silloin hereillä, mä olin siinä unessa. Mä tiedostin, että okei, Vesa ajalla nukkuu tuolla, mutta tämä on se oikea maailma. Eli se on aina todellista, missä on, missä milloinkin on. Mitä kokee milloinkin, se on aina todellista siihen kokemuksen kautta. Se kokemus on itsessään aina todellinen. Tai se voi olla illuusio verrattuna johonkin toiseen juttuun, totta kai, mutta siinä hetkessä aina, missä sä koet sitä, niin se on se, mitä sä koet siinä. Eli se on kokemuspohjasta. Kaikki on kokemuspohjasta. Ihan kaikki. Se on ihan sama lueksi jotain fysiikan kirjaa tai jotain. Sekin on kokemuspohjasta. Ja joku on kokenut sen, ja sitten se on ne kokemukset, mittaustulokset, muut on. Se on kokemusten kautta mitannut, ja sitten ne on kirjattu ylös ja edespäin, tehty kaavoja ja edespäin. Okei. Eli mä kiinnosti sitten, mä olin löytänyt tämmöisiä siemeniä sitten. Ololiukuin siemeniä, päiväsinä siemeniä ja Hawaiian baby wurusen siemeniä. Ne oli kaikki Suomessa laillisia hankkia niitä. Olin lukenut, ihmiset oli kokenut niitä. Mä tutkin todella paljon aihetta. Edelleenkin, älkää käyttääkö mitään substansseja. Mä en voi suositella, että käyttää sitä mitään substansseja, mutta se on teidän oma päätös. Mä en suosittele mitään. Se on teidän oma päätös. Mutta jos aiotte, niin tutkikaa paljon aihetta ensin. Luokaa itselleen turvallinen ympäristö ja katsokaa, kuinka se kokemus kestää. Minkälaisia ne efektit on, hyvät sekä huonot, mitä voi tapahtua. Ja ehkä joku trippivahti tai muuta siinä voisi olla. Ottakaa selvää ensin. Lukekaa, millaisia kokemuksia muilla on ollut, mikä on se oikea annostus, niin edespäin. Näin mä tein. Mä olin tutkinut aihetta varmaan viikon kaksi ennen kuin mä edes eka kertaa otin mitään. Niin mä sitten päätin ottaa jonkun verran noita ololiukuin siemeniä, jonkun verran Hawaiian baby wurusen siemeniä, jonkun verran päiväsinä siemeniä. Söin ne. Ja todella kamalan pahan oksettavan makuisia ja tulee oksettava paha olo. Se kuuluu siihen. Yleensä parhaat lääkkeet on todella karvaan ällettävän makuisia. Ja nämä oli mielelle henkiseen työskentelyyn lääkkeitä. Meditaatio, meditointi. Sillä voi päästä pitkälle myös. Ei tarvitse mitään tämmöisiä substansseja. Mutta monissa kulttuureissa näitä käytetään henkiseen työskentelyyn. Ja sitten kun on avannut niitä portteja, niin meditoinnissa voi se tavata niitä uudestaan ilman mitään substansseja. Siis mulla on käynyt niin. Mä olin tosiaan hankkinut noita siemeniä sitten ja syönyt niitä. Ja sitten tulee se, että eihän tässä niinku tapahdu mitään. Ja sitten mä olin ottanut vähän lisää niitä. Ja sitten se pärähtikin. Eli yleensä niissä kestää se joku tunti ennen kuin se vaikutus alkaa.
niin ei kannata heti olla sillä, että hei, nyt ei tämä oikein toimi ottaa lisää, koska sitten se annostus on niinku tuppa. Niin no, mä tein sen virheen, ja se oli eka kerta, ja se oli todella rankka trippi. Tässä on nyt muutamia trippejä, mä en ihan tarkkaan muista, mikä on se eka trippi. Näitä oli useampia, mutta sanotaan, että tämä oli muistaakseni, tämä oli se eka trippi, tämä Tricksteri-kokemus. Eli mä olin ottanut ne siemenet, sit mä olin ottanut vähän lisää. Muu tuli vähän sinne, rupesi vatsa kiertää. Menin makaamaan sängylle, sit meni istumaan vähäksi aikaa, rupesin kirjoittelemaan. Tuli sen, että nyt tulee niinku kolme eri henkeä tai energiaa on läsnä. Ottaako huomioon, että kaikissa substansseissa on oma henki. Oma fiilis. Oma läsnäolo. Alkoholissa on gin, alkohol, spirit. Sitä kutsutaan myös spirits juomiksi. Spirits, eli henki. Siinä on oma henki, se on tietynlainen kapeuttava ja semmoinen pilä ääntä kova meininki, riahutaan. Esitetään jotain roolihenki, semmoinen. Jollain se on vähän erilainen, mutta toi on se yleiskaava, mitä mä näen sen. Näissä on ihan erilainen sitten. Ja sitten, kun oli kolme eri siementä, niin ne vähän niin kuin toimi symbiossa keskenään, vähän niin kuin neuvotteli siinä, että hei, ketä ottaa nyt, ketä puhuu tässä ja tälleen. Ja sitten mä niin kuin kirjoitin jotain lappuun myös. Kansi aina sitten olla myös paperi ja kynä, joku vihko, mihin kirjoittelee myös, koska tulee mielenkiintoisia keloja näissä. Mun tuli se fiilis, että nyt nämä kolme siemenen henkeä nyt niin kuin keskenään vähän selvittää, että okei, nyt tämä on nyt ottanut kolme, ja sitten siellä tuli neuvo, että älä ota kaikki kolmea, niin kuin, että myötä sitten yhtä. Sitten mun tuli sellainen fiilis, että niin kuin nyt on joku henki läsnä, jolla mä niin kuin vaan kerron asioita, ja se niin kuin kuuntelee, ja sitten siellä tuli silleen, että sit se juttelee välillä tämmöiselle kuin Trickster. Ja sitten se ohjasi, että haluatko sä jutella tämän Tricksterin kanssa, että se nyt täällä juttelee välillä, kyselee jotain. Ja en mä tiedä mistään, mikä on Trickster. En tiedä nyt silloin, nykyään tiedän. Silloin en tiennyt, niin sitten mä olin, että okei, ketä sitä Trickster on, no miksei. Ja sitten oli vähän silleen, että niin mulla oli sen, että onko tämä nyt hyvä henki vai onko tämä paha henki. Ja sitten oli silleen, että en mä tiedä. Sitten mun käsi laskettu täällä kirja, mitä mä olin lukenut silloin, mikä oli mun yöpöydän. Ja tämän nimi on Worker in the Light, George Norin kirja. Unlock your five senses and liberate your limitless potential. Mä olin se, että okei, nyt se on hyvä henki. Worker in the light, eli se on worker in the light se henki. Se on valontyöntekijä. Sitten mulla tuli se skeptinen mieltä, mistä mä tiedän, että onko se hyvä vai paha henki. Mutta, sitten mulla tuli se fiilis, että I don't fucking care. Otetaan selvää, jos se antaa mulle paskaa informaatiota, jos mä vähän skippaan sen. Jos se antaa mulle hyvä informaatio, niin sitten se on hyvä. Sama kuin sä menet juttelemaan uudelle ihmiselle vaikka baarissa, niin sä tutustut siihen henkilöön ja juttelet sen kanssa, mitä se kertoo sulle, miten se toimii, sä tiedät siitä, onko se hyvä vai paha. Mikä henki ei voi vahingoittaa sua. Ne ei, ne ei edes ilmesty sulle, jos et sä usko niihin, niin miten ne vois vahingoittaa sua. Moni ei edes koe näitä tätä henkimaailmaa. Jos siihen ei usko, niin se ei ole itselle todellista. Jos siihen uskoo, se on todellista. Jokainen on oikeassa omassa kokemusmaailmassaan. Niin mä ajattelin, että okei, otetaan haaste vastaan. Sitten tuli tosiaan tuo yleismaallinen henki tai semmoinen niin jumaluus tai yhteysenergia, joka sitten ohjasi tuohon Tricksteriin. Ja sitten mä ajattelin, että okei, nyt otetaan Tricksterin kanssa sitten. Ja mä kyselin häneltä vähän asioita, että mikä on Trickster, ketä hän on. Ja se oli semmoista aika fiilispohjasta. Samaan aikaan mä juttelin sillä, mutta se oli semmoista fiilispohjasta. Mä tunnen sitä energiaa myös, että se on niin kuin telepaattinen yhteys samalla. Ja sitten mä rupesin se ottaa selvää, että okei, jos hän on nyt joku henki ja se juttelee mulle, sen nimi on Trickster, millainen olemus se on, kuin iso se henki on, kuin laaja se on, koska mulla on tää esimerkiksi kärpänä pieni, mä oon tää, okei. Ja miten se aikakäsitys muuta, koska mä tiesin jo vähän, että on tämmöisiä yliannoisia juttuja. Niin hän kertoi mulle, että hän on semmoinen niin kuin isompi arkkityyppi, joka niin kuin kattaa koko maapallon. Koska se tuli selville sitten, että niin kuin hän juttelee mulle, mutta hän juttelee samalla muille samaan aikaan. Mitä sä voit jutella niin kuin monelle ihmiselle samaan aikaan? Onko sä, niin kuin, pystytkö sä olemaan monessa paikassa samaan aikaan, teleporttaako sä jonnekin tai niin kuin muuta, vaan eikö se kattaa kaiken? Eli vähän niin kuin omnipotent niin kuin tämä kaikkeus on, tai kaikista korkein jumala on se kaikkeus itsessään. Mutta tämä oli yksi arkkityyppi siitä, ei ole se kaikista korkein, vaan on siellä niin kuin
jonkinlainen arkkityyppi. Tämä tunnetaan myös eri kulttuureissa. Mä kohta kerron siitä lisää ja näytän teille vähän juttu, mikä on oikeasti Trickster ja, tai miten se on tunnettu muissakin. Ja mä en tällöin tiennyt, että tämä on niin kuin joku tämmöinen arkkityyppinen henki, mikä on tunnettu eri kulttuureissa. Esiintyy jokerihahmona, saattaa esiintyä kettun myös tai tämmöinen kujelija. Ja eli semmoinen, vähän niin kuin arvottelija. Vähän niin kuin Batmanissa on esimerkiksi jokeri tai se arvuttelihahmo. On narri esimerkiksi, tai suomalaisessa lappalaisessa tematiikassa on myös se neljän tulehattu. Sehän aika lailla yhteys siihen. Niin, mä sitten keskustelen hänen kanssaan, ja se kertoo siellä, että se on tämmöinen laimpi juttu, ja kaikenlaisia, että mikä on niin kuin aika kulkee niin kuin spiraalina. Että se ei ole niin kuin suora, vaan se kulkee sen spiraalina näin. Ja sitten se yhdistyy niin kuin se spiraali sinne niin alkuvaiheessa. Se on jännä. Okei, kaikenlaisia filosofisia juttuja käytiin läpi ja mä en edes muista kaikkea, mutta siitä tuli todella paljon informaatiota. Ja kävin mun omaa sitä niin kuin kokemusmaailmaa, mitä mä nyt nuorena miehenä olin ja muuta. Miten mä voin kehittyä ja miten mä voin nostaa mun seksuaalienergiaa ja seksuaalisjumaluusjuttuja ja tällaista. Ja olen yksinäinen yhy ja kaikkea tämmöisiä juttuja kävin läpi. Ja se keskustelu monesti meni silleen, että mä kysyin, että okei, mitäs huomenna tapahtuu? Mitä sä Vesa luulet, että huomenna tapahtuu? Sanoin, että huomenna on varmaan hyvä päivä, että mitäkään hyvää huomenna tapahtuu? Sitten mitä sä Vesa luulet, mitä hyvää huomenna tapahtuu? Niin, huomenna vois mennä jonnekin puistoon istumaan. Tällaista näin, niin kuin, se palotti aina sinne ytimeen. Sitten jos mä sanoin, okei, mua vähän jännittää huomenna, Vespa, miksi sua jännittää huomenna? Sitten, aivan, miksi mua jännittää huomenna? Mä en koskaan kysynyt itse, että miksi mua jännittää huomenna? No sen takia, kun eilen oli perseestä. Vespa, miksi se vaikuttaa, että eilen oli perseestä, että huomenna olisi perseestä? Aivan, miksi mä oletan näin? Mä niin kuin luon sitä menneisyyden kautta, että tulevaisuudessa olisi samanlainen. Aivan, sitten tulee sinne valopallo. Tai se niin kuin lamppu syttyy päähän. Ja ootteko tämä nyt sarjakuvia, kun ne keksii jonkun, ping, lamppu syttyy päähän. Ihan samanlainen fiilis, mutta niin kuin sellainen henkisenä kokemuksena, niin kuin, tiedätkö sä, valot päällä niin kuin sekunniksi, silleen, pum, sä tunnet sen energian, mikä on, niin kuin, energia niin kuin syttyy vähäksi aikaa päällä, ding, eli tässä on joku niin kuin, pyhä, syvempi totuus, mitä ei ole aikaisemmin niin kuin, kelannut, mutta mikä on olemassa mun psyykkeessä. Se, että miten niin kuin, nämä ajatusketjut menee, ja tämä on todella viipynyt, että mä palautan itteni tähän tietoon taas, minkä mä silloin opin, ja minkä mä sitten taas unohdin joksikun aikaa, että näitä täytyy aina muistaa, että miten nämä omat ajatusketjut menee? Ja se onnistuu sitä vaan, että sä aina kysyt ja menet sinne juureen. Eli miksi tarvitsisi huomista miettiä eilisen kannalta? Koska mä haluun. Miksi mä haluun? Koska se on hassu. Miksi se on hassu? Koska mä oon aina tehnyt niin. Miksi mun täytyisi tehdä huomenna niin, mitä mä oon aina tehnyt? Ei tarvitse, että mä haluun parempaa. Mä jännittää, pelottaa, että sitten menee huonosti, kun se sattuu. Miksi se sattuu? Koska siinä oppi siitä, pääsisi siitä loopista pois vai? Mä tuntun, että mä kanavoin samalla sitten häntä. Ja hän opetti mut sitten kanavoimaan, koska tämähän oli kanavointia tämä yhteys häneen. Mä kanavoin sitä henkeä. Ja mä olin skeptinen siinä myös, että okei, mitä jos tää on, sit mä oon niinku tripeillä tässä näin, mä oon ottanut siemeni. Että onks tää niinku, mä kysyinkin häneltä, että onks sä niinku sitten mun psyykkeen niinku mielen oma keksintö vai onks sä niinku ulkopuolinen henki? Ja sitten hän kysyi, että no mitä sä luulet, mitä sä tunnet? Että mikä se totuus on sisällä, miltä se tuntuu? Mä ajattelin, että molemmat. Että se kaikki on niin kuin meidän sisällä ja ulkopuolella. Tämä ulkoinen maailma on myös meidän sisällä, me koetaan sitä. Että me voidaan laittaa fyysinen keho tällä ja kurottaa tuonne ulospäin. Tuolla on jotain, tiedätkö? Mutta se on meidän tietoisuudessa, me luodaan sitä. Sama kuin jos me liikutaan tietoisesti jonnekin, me luodaan itsemme sinne. Ja tämä on tämä aika 3D ja ihmiskokemus ja muuta, mutta manifestointi on sitten taas toinen juttu, me manifestoidaan tässä koko ajan. Ja hän opetti mulle tosiaan tämmöistä itsevarmuutta ja itteni löytämistä, filosofiaa, tämmöistä näin, että mieti asiat itse, kelaa niitä asioita niin kuin läpi. Ei pelkästään, että okei, mitä uutisissa kerrotaan, mitä Sanna nyt tekee tuolla, vaan niin kuin, mitä itsessään tuntuu, tiedätkö? Mitä sä haluut niin kuin elämältä, mikä on sun ydin, tiedätkö? Ketä sä oot? Ketä mä oon? Mä en oo mun nimi.
Mä en mun fyysinen keho. Mä koen tätä fyysistä kehoa, se on osa tätä kokemusta, mutta mulla on mieli ja henki myös. Haluanko mä tutkia sitä mieltä laajemmin vai haluanko mä olla vaan tässä? Toistaa sitä sama luuppia kuin päivästä toiseen. Niin se on se, mitä mä niinku Tricksterilta opin. Ja kiitos hänellä. Ja nyt mennään deepiin päätyyn. Mennään deep in the rabbit hole. Nimittäin sitten tämä trippi kesti jonkun 12 tuntia. 8-12 tuntia yleensä kestää tuo trippi. Mä olin ottanut aika paljon, että se taisi kestää 12 tuntia. Sitten mä nukahdin silleen mukaviin oloihin ja sitten heräsinkin vähän silleen vielä jännissä. Sen jälkeen tuli sellainen todella puhdistunut olo, että on niin kuin henkisesti ja fyysisesti puhdistunut keho. Ja en muistaakseni tällä tripillä oksentanut, jollain tripillä on oksentanut, ja sitten maagisesti on ne oksennukset kadonnut, ehkä on siivonut sitten ne siinä, ja en ole muistanut, mutta jotain yllätys kuitenkin, että herää tripeltä, sitten ei olekaan oksennuksespaikat. Sitten mennään sinne deepiin päätyyn, eli tripit oli ohi, ja sitten oli, olisi siisti ottaa Tricksterin yhteyttä, että voisi ottaa noita siemeniä. Tiedäs, mä otankin suklaarusinnoita. Ja syykkaan itteni. Kuvittelen, että nämä on niitä siemeniä. Mä otin suklaarusinoita, mä söin niitä, mä ajattelin, että mä syön näitä siemeniä, tai voi että kun maistuu pahalta. Nielasin, ja sitten mä ajattelin, että okei, nyt se yhteys on tämän. Ping. Yhteys päällä. Eli kanavointi. Ja siihen auttaisi, että vetää itse tiettyyn tilaan, just uskoo siihen juttuun, ja sitten hengittää syvää, ja on siinä, että okei, ping, okei, yhteys, ja sitten käydään taas keskustelu läpi. Ja sitten meni ehkä jotain viikkoja, välillä otin sitä yhteyttä päällä välilleen, ja sitten tämän tarinan mä oon jossain noissa haastatteluissa kertonut myös, mutta yliluonnollisia juttuja niin sanotusti ei ole mitään luonnollisen yli. Mä sanon ehkä näitä enemmän supernormaaleiksi jutuiksi, mutta se on ärsyttävää, että se yksi pelottava sarja on sitten niin kuin sama. Että on niin kuin, nämä sanottu vähän tämmöisiä. Mä sanon niin kuin, no, luonnollisia juttuja samaneille. Niin tästä oli sitten noista siemen kokemuksista mennyt viikko, ehkä 2 viikkoa jotain tällä, ja välillä olin ottanut yhteyksiä hänen välilleen. Ja sitten kävelin ihan selvinpäin, en ollut kännissä, en ollut juonut kahvia enkä mitään. Ehkä meidän huutaa jotain. Sitten olin kävelin Mynämäessä ihan peruskävelytietä keskustaan kohti. Ja mä ajattelin, että okei, Trickster, että jos sä oot olemassa, mä olin silloin tutkinut jo, löytänyt siitä tietoa, että okei, tämmöinen henki tunnetaan kulttuurissa, mä näytän kohti siitä vähän lisää teille. Mutta mä ajattelin siinä kävelessä, että okei, jos sä oot olemassa, niin mä haluan nähdä, että sä oot olemassa. Mä en sano, että hänen pitäisi näyttäytyä, vaan että jotain hauskaa. Mä haluan nähdä, että sä teet jotain aiheuttaa, että jotain hauskaa tapahtuu. Mä tarkkaan sanoin sen ja mä ajattelin päässä, että mun täytyy uskoa tähän, että tää toimii. Jos mä en usko siihen, se ei toimi. Jos mä uskon siihen, se toimii. Ja mä ajattelin, että okei, mä uskon, että tää toimii. Ja mä sanoin, että Trickster, näytä mulle, että sä oot olemassa. Mä määrittelen tarkkaan, mitä mä haluan, että tapahtuu. Jollekin ihmiselle pitää tapahtua jotain. Mä ajattelin, että ei, mä haluaisin, joku kaatuu tai jotain. Ei mitään negatiivista. Jollekin ihmisellä tapahtuu jotain, mutta että se on positiivista. Ja samalla jatkaa sitä kävelyä siinä. Menee semmoinen vajaa minuutti, ehkä 30 sekuntia, todella lyhyt aika. Mun edestä ajaa siitä, kun siinä menee, mä kävelen tätä kävelytietä, vieressä menee autotie. Niin sit ajaa auto ohjaa hidasta vauhtia. Sit yhtäkkiä se pysähtyy siihen puoliksi sinne kävelytielle. Mun eteen noin 5 metriä, 10 metriä minusta. Ja mä jatkan kävelyä sitä autoa kohti, se on pysähtyneenä siitä, mä kävelen sitten ohi ja katson sitten ikkunasta, mitä se on niin kuin tapahtunut. Ja siellä on isä ja tytär, mun isä on tietysti autoa ja tytär istui siellä penkillä, tytär ehkä joku, en muista tarkkaan, ehkä 7-12-vuotias sillä aika pikku tyttö. Ja sitten isä on siinä ja iskällä on tippunut jäätelöt syliin ja molemmat nauraa siellä silleen niin kuin hassu juttu. Tiedätkö, että nyt tippu jäätä, että mitä tässä nyt tehdään. Ja hassu juttu tälleen. Jäätelöt sylissä mielenkiintoista. Ja sitten mä jatkan sit kävelyä ja mä mietin, että mitä just äsken tapahtui? Just se, mitä mä pyysin. Mutta samaan aikaan siinä tulee sellainen filosofinen
vastaus siihen, että me jokainen luodaan ja määritellään itse meidän kokemuksemme, ei ole olemassa mitään negatiivista ja positiivista sinänsä itsessään, vaan me luodaan se kokemus siitä, että onko se negatiivista vai positiivista. Joku voi tehdä meiltä todella pahasti, mutta me voidaan oppia siitä todella iso läksy, mikä auttaa meitä jatkossa eteenpäin. Esimerkiksi jos... Niin, no, ei nyt heitä tähän mitään esimerkkejä. Okei, jos joku vaikka hakkaa sut, sitä rupeat sen takia podaamaan, jos tulee todella vahva, ja sä pystyt jatkossa puolustamaan muita ihmisiä, että sitä ei tapahdu, niin se onkin todella hieno juttu. Tämmöisellä kokemuspohjaisena asiana. Mutta tossa tapahtui se, että jäätelöt oli tippunut syliin ja molemmat nauro. Joku olisi saattanut huutaa tuossa raivota, että nyt tippui jäätelöt, mä oon maksanut tästä 2 euroa ja nyt likastu vaatteet, pitää mennä pesemään ja missä äiti nyt on ja mihin me mennään nyt on ja blablabla. Tiedätkö, tämmöisiä ihmisiä on, jotka on vähän negatiivispohjaisia tai toimii negatiivispohjaisesti. Se tilanne itsessään oli neutraali. Se ei ollut hyvä ja paha, vaan se, että miten sen tulkitsee. He koki sen positiivisena ja hauskana juttuna. Joku toinen olisi saattanut kokea sen negatiivisena. Eli Trickster näytti mulle, että kyllähän on olemassa ihmiselle tapahtui jotain, kuten mä halusin, ja se ei tapahtunut negatiivisesti, vaan tapahtui. Se tapahtuma itsessään ei ollut mitään, vaan se oli... Se kokemus siitä oli positiivinen heillä, koska he koki sen. Eli se oli tavallaan sellainen viestinä taivaan, että ei ole olemassa mitään negatiivista positiivista sinänsä. On filosofisena näkökantana, me voidaan subjektiivisesti nähdä, että on positiivista ja negatiivista, mutta objektiivisesti ei ole. Totta kai on olemassa myös kärsimystä ja on olemassa nautintoa. Voidaan siitä näkökannasta katsoa, että on olemassa positiivista ja negatiivista. Että älä nyt mene ampua ihmisiä tai tälle junoon. Mutta se on toinen oppi. Mutta toinen on se, että me koetaan sitä, mitä meidän kuuluu kokea. Me voidaan asennutua eri tavalla asioihin kuitenkin. Ja pystymme olemaan vahvempia kuin se kokemus itsessään niin sanotusti. Eli kokemaan sitä iloa ja jokainen vastuu itse omista tunteista, vaikka omia tunteita on todella vaikea hallita. Tai mä oon ajatellut näin. Mä voisin, miksi omia tunteita on todella vaikea hallita? Koska ne vaan tulee. Ne myös tulee ja menee. Takertuu ne jää päälle. Jos niistä päästään irti, niin ne nopeammin vaihtuu. Ja tää on yksi, mikä mä oon oppinut nykyaikana sen, että jos mulla on vaikka negatiivinen fiilis, vaikka epävarma fiilis tai masentunut fiilis tai jotain, niin mä tiedostan se fiiliksen saman tien. Mä sanon, hei, kiitos tästä. Mä tiedän, että mulla on epävarma fiilis nyt. Koska mä tiedän, mikä on epävarma fiilis, niin mä tiedän myös, mikä se vastakohta on. Joten mä tunnen sen täysin sen fiiliksen, koen sitä fiilistä, että okei, tää on nyt epävarmuus on tässä. Mä tunnen tämän, hyväksyn tämän. Tämä aika mä mietin, mikä on epävarmuuden vastakohta? Itsevarmuus. Miltä se tuntuu? Ja sitten fum, se on saman tien päällä. Itsevarma fiilis. Välillä se värähtää toisessa suuntaan, että sä voit värähtää taas. Hei, mikäs tää on? No nyt tuli masennus. Tää, mitä kutsutaan masennukseksi. Mikä se on masennus? Joku pitempiaikainen kaava, mitä itse toistaa. Eli itse on siitä niinku vastuussa. Ja sen pystyy muuttaa. Masennukset pystyy parantumaan. Mä oon itse parantunut masennuksesta. Sitten se on vähän tämmöistä alakuloutu uudestaan päälle, mutta mulla ei enää mitään pitkää kaavaa, mistä voisin sanoa, että hei nyt, mulla on taas tää, koska tää tapahtui menneisyydestä. Väliin tulee jotain juttuja, mutta missä pystyy kehittyä. Tälleen, ja sitten Tricksteri, no joskus toisen kerran sitten pyysi taas, että okei, että mä haluan jonkun merkin. Ja tosi paljon silloin oli myös niin kuin näitä synkroniteettejä, että niin kuin asioita ajattelee, niitä tapahtui. Ja sitten kellonajossa just 11.11 tällaista, eli silloin niin kuin ollaan oikealla tiellä. Ja monesti just näitä substansseissa, kun omat aivot ajoidat kytkeytyy oikeille tajuksille, eli enemmän sinne onnellisuuteen, rakkauteen, ymmärrykseen, sisäiseen viisauteen, niin silloin enemmän myös se maailma kääntyy siihen kohtaan, sun kokemusmaailma rupeaa vastaanottaa enemmän sitä, mitä sä itse luot sisällä, niin sen sä näet myös vastaanotot ulkopuolelta. Niin sitten tulee myös niitä numeroita, että kello on 11.11 tai tälleen näin. Ja sitten kävelin taas jossain Minämällä kadulla, pyysin uudestaan merkkiä, niin sitten mun ohi sitten pyöräili joku pyöräilijä ohi, ja sitten sen selässä oli just joku numero 11 tai joku tämmönen. Mä en muista, sitten siinä lukisin paidassa jotain. Mä en muista, oliko se jokerin paita vai lukiksi joku tietty nimi tai sana, joka viittasi siihen, niin kuin, että mä näin tokenttaan. Se oli kuitenkin mulle hyvä merkki, mä en muista tarkkaan, mitä se oli, mutta tälleen, että siinä oli joku paita päällä. Siinä luki 11 muistaakseni, joku nimi tai jotain. Mikä oli merkitykselleen mulle siinä tilanteessa. Ja nämä molemmat tapahtui silloin, mitä mä pyysin, ja näitä todisteita on tullut sitten eri muissakin kokemuksissa. Mä kerron sitten muilla videoilla muista kokemuksista, mutta käydään läpi tätä Tricksteria, miten tämä tunnetaan eri kulttuureissa.
Trickster on myös toiselta nimeltään Kujelija, se voi olla Jokeri, se voi olla, se on, tarotkorteissa se on The Fool, se voi olla The Hangman myös tavallaan, mutta se on enemmän The Fool, eli se aloittaa sen matkan. Se on myös todella avoin, koska se on vähän niin kuin lapsi. Se on vähän niin kuin lapsi, se on avoin, se on tyhjä kirja, se voi heilu puolella toiselle, sillä ei ole mitään varmaa sillä niin kuin tiettyä olemusta, vaan se, se on vähän semmoinen jännä. Sen takia se on tarotkorteissa se nolla, eli ensimmäinen kortti, mikä se on, se on se, koko tarotpinkka on Foolin matka. Eli se uusi lapsi on syntynyt, se on tullut kokea kaikkea ja se haluaa kokea kaikkea. Sen takia se heiluu puolella toisen niin edespäin. Se saa kokemuksia. Mutta sitä voidaan kutsua myös kujelijana. Kujelija on mytologiassa yleinen hahmo, jolla on tyypillistä sääntöjen rikkominen, kerskailu ja keppostelu. Sääntöjen rikkominen on, että okei, miksi aina pitää mennä kouluun, miksi aina pitää tehdä tätä ja muuta. Eli koska jos aina toistaa samaa kaavaa, niin se voi perustua pelkoon myös se, että haluaa rikkoa sääntöä, mutta se voi perustua myös luomiseen, haluun tehdä jotain uutta. Ja mulla se on vähän molempia, mutta mä haluan aina rikkoa sääntöjä ja tutkailla uutta, että miksi mä aina teen näin, tiedätkö sä rikkoa niin tuttua, vaikka silti menee omissa loopeissa väliin. Kujelijat ovat yleensä miespuolisia ja muodonmuuttajia, jotka yleensä esiintyvät eläimen hahmossa. Joo, se voi olla se eläin, tämmöinen kojotti tai kettu tai muuta, mutta tota, se on myös sitten se jokeri. Kujelijat toimivat hyvän ja pahan tuolla puolen. Tässä mä tunsin myös, että se ei itsessään ollut hyvä eikä paha. Se palautti mun omaa ytimen, se ei ollut oikeastaan mitään. Se oli aina, niin kuin, että mitä sä Vespa itse ajattelet tästä? Että se ei niin kuin suoraan vastannut mitään. Ja sitten mulla meni jossain vaiheessa vähän niin kuin banksit sen kanssa, kun olin sitten ollut se yhteys varmaan kuukauden kaksi päällä, niin sitten se sanoi mulle, että tää on niin kuin morjes, mun henkilöpäs vaihtuu, ja sen jälkeen en ole pystynyt häntä kanavoimaan. Ja se auttoi mua tiettyyn pisteeseen asti, koska silloin mä olin aika paljon, kävin rankkojankin henkisiä kokemuksia näiden kanssa, niin mä rupesin myös pelkäämään sitten tämmöistä kujelumeidinkiä, jos mä heitän aina mun aivot niin tiettyyn väärään suuntaan myös sit tarkoituksella, että kylmä onkin kuumaa ja kuuma onkin kylmää, niin se on aika, se ei tiettyyn pisteeseen asti, niin se voi olla ok, mutta jossain vaiheessa se rupeaa enemmän sitten rikkoa sitä omaa psyykeä, mikä ei ole hyvää, mutta se on myös sitten, se vahventaa, mutta se oli hyvä, että hän poistui siinä tietyssä vaiheessa. Ne ei tunnusta yhteiskunnan sääntöjä. Ja nämä on usein lapsellisia, ahneita, himokkaita, ilkeitä, mutta myös ystävällisiä, avoilijoita, nokkelia ja viisaita. He ovat joskus pellemäisiä, kömpelöitä ja hassuja, mutta heillä on yleensä hämmästyttävät selvitmyskyvyt. Kujelija saattaa kuolla tarinalapossa, mutta palaa henki jatkaaksi esiintymistä ja muissa tarinoissa. Nämä myös eri mytologiassa on sitten tunnettu, muun muassa Loki on yksi näistä ja niin edespäin. Jänniskin voi olla. Mutta tässä on sitten tarkemmin Trickster, eli tämä tunnetaan mytologiassa. Ja tosiaan silloin, kun mä olin Trickster, ja mä olin keskustelun sen vähän aikaa, mutta googlen, että tämä on Trickster, niin täällä löytetään Wikipedia-artikkeli, ja se tunnetaan niin kuin joka puolella Native America-jutuissa, ja tässä on niin kuin lista. Tämä on niin kuin olikohan tässä nyt 80 vai 50, mitä näitä oli näitä eri kulttuureille. Että tämä ei ole todellaankaan, että tämä niin kuin vahventaa sitä juttua, että tämä on tunnettu niin kuin Afrikan mytologiassa, Kuuba, amerikkalaisessa, arabialaisessa mytologiassa, australialaisessa, mytologia, mitä se tarkoittaa? Myyttejä. Myytti tarkoittaa jotain asiaa, mikä on yleismaallinen, mitä me nykyään ei hyväksytä tai tunneta, niin se leimataan myytiksi, mutta monet myytit on todellista, mä sanon teille. Asteekit, kyllä, myös, mitkä näitä siemeniä ovat syömät. Mä kerron niistä ololiukui siemenistä kohta vähän lisää myös. Babylonian pantu Brasiliassa, Bulgariassa, Chiilessä, joka puolella egyptiläisessä mytologiassa Set ja Isis on voinut ilmentää sitä muun muassa kreikkalaisessa mytologiassa, hopit, kaikki, niin kuin kaikki kulttuurit. Ja tähän kuuluu myös suomalainen, niin kuin tässä oli sitten muistaakseni, siis viikinkimytologiassa on kyllä, mä en muista mikä se siinä oli, mutta meillä on ne neljän tuulen hatut, niin se on suora niin kuvaus siitä. Eli sitä palvotaan tavallaan niillä hatuilla. Maijalaiset sitten, Maijan korkeakulttuuri. Se on tunnettu, maijalaiset tunsi sen myös sitten. Ja niillä oli erilaisia mytologia, näitä myyttejä ja jumalia sitten. Et Trickster on yksi arkkityyppi, mutta sitten on myös muita. Itse asiassa ihminen itse on myös yksi arkkityyppi. 3D:n herra, ihminen.
tekään keijuta, että ihmistä, voitko sä nyt olla noin fyysinen, miksi olet tällainen, sitten kuitenkin nukutte puolet elämästä, mutta te ette silti niin kuin, te nukutte puolet elämästä, mutta te ette silti usko edes uniin. Voin tämä on todellista, mitä? Mielenkiintoista. Asteekit myös usko vahvasti näihin, tai on kokenut näitä, näiden myytteihin kuuluisit myös Tricksteri. Getse Kotulu vai mikä, millä nimellä se tuolla tunnettiin, niillä on erilaisia nimiä sitten annettu. Okei, sitten mä kerron näistä ololiukuin siemenistä vähän. Eli asteekkilummakierron siemenet. Niitä on käytetty ja niitä olen myös itse sitten käyttänyt. Ne sisältää LSA:ta ja sitten tämmöisiä muita tukevia alkaloideja, jotka sitä aiheuttaa sen avaneportit. Eli yhteys tämmöisen tietynlaisen aikamatkoille ja näihin toisiin tasoihin. Mitä sitten on myös CIA ja MKUltorissa testannut, miten se vaikuttaa. Ja erilaisia juttuja sitten on niin kuin täällä tehty. Mutta itse asiassa tuosta ololiukuin siemenestä, niin mä olen kirjoittanut tuommoisen PDF:n, johon mä oon kerännyt enemmän sitten, että minkälaisia efektejä se vaikuttaa. Eli visuaalit on yksi, sitten on erilaiset tunnetilat ja hyvät ja huonot ja miten kannattaa varautua, jos noita niin kuin käyttää enääkin. Mä voin suositella noita vain puutarhakäyttöön itse. Mutta siinä sitten kerrotaan enemmän, ja miten on, näitä on sitten käyttänyt eri kulttuurit. Mikä olisi tietty annostus, jos näitä aikoisi siihen puutarhakäyttöön käyttää. Ja tälleen, niin tuossa videon tiedoissa on linkki, josta voitte ladata PDF, jos on sitten lisätietoa siihen liittyen. Ja jos noita kiinnostaa hankkia, niin siellä on sitten vähän lisätietoa myös, mistä niitä pystyy hankkimaan myös tuohon puutarhakäyttöön ja niin edespäin. Koska noista saa todella hienoja kasveja kyllä. Ja mikä se siistimpää, kun laittaa koko takapiha. Tästä on todella vähän nyt kuviosta syystä, eli sitä suuremmalla syyllä, niin laittakaa nyt pihalle kasvamaan niin kuin semmoinen 100 kappaletta noita. Eli tuolta se näyttää. Mutta mä en tiedä, kun noissa on niinku valkoiset. Mutta se on niinku Rivia Corymbosa, toi latinankielen nimi. Mutta tuossa on lisätietoa tuossa videon alla artikkelissa, eli kun PDF:ssä, niin se on semmoinen hyvä tietopaketti sitten. Mä oon kerännyt siihen eri lähteistä tosiaan tietoa. Siellä on myös se, linkit lähteisiin ja muuta, niin suosittelen todella paljon katsomaan sitä, jos kiinnostaa puutarhatyöskentely. Ja kiitos, että katsoit videon. Kiitos lahjoituksista, joita on tullut, edelleenkin saa lahjoittaa, niitä käytetään sitten erilaisiin tarkoituksiin, muun muassa videojen laadun parantamiseen ja videojen tekemiseen ja milloin mihinkin. Olisi kiva muun muassa matkustella ehkä joskus johonkin ja kerätä siihen jotain rahoitusta. Unelma olisi käydä nimittäin jossain Perussa tai Amazonin viidakossa kokemassa nyt se ajatus, koska sessio sitten joskus, joku 3-4 päivän sessio, niin voisi sitten niitäkin samanistisia matkoja sitten kertoa näillä videoilla. Se on yksi unelma, eli siihen saa lahjoittaa. Videon alla on sitten PayPal-tiedot ja tilitiedot, jos kiinnostaa tämä lahjoittaminen. Kiitos kaikille, jotka tykkää videosta. Jos tykkäät videosta, niin tykkää ihmeessä, ei ole pakko tykätä. Saa jakaa videota eteenpäin, se on myös todella arvostettavaa, hienoa. Ehkä jos teillä on jotain sopivia ryhmiä Telegramissa, Facebookissa, niin jakakaa vaikka sinne, voitte jakaa kaverille, mitä kaikkea. Koska tämä on mielenkiintoista informaatio ja tosiaan, jos haluatte lisää tämmöisiä videoita ja muuta, niin tilatkaa myös kanavaa. Tervetuloa 3000 tilaajan joukkoon. 2 000 kerho on täynnä, 1 000 kerho on jo täynnä, mutta päästiin vielä 3 000 kerhoon. Koitetaan nyt saada tänä vuoden aikaan 10 000 täyteen, olisi todella hieno. Ja tosiaan tämä matka jatkuu, näitä tulee enemmän sitten näitä samanistisia matkoja. Mä vielä mietin, no tuossa näette otsikossa, mikä sitten se on, minkä mä oon siihen laittanut, mutta näitä tulee lisää tosiaan, mistä mä voisin sitten kertoa lisää, on erilaisia trippejä sitten ollut näitä samoja matkoja, muun muassa on sitten laserilla piirretty ilmankirjaimia, ja on koettu apinanaolaa, on ollut aikaluuppeja, on ollut erilaisia mittasuhteiden vaihtoja, on ollut yhteyksiä keijuihin, on ollut yhteyksiä menninkäisiin tai tonttuihin niin sanotusti, joita en todellakaan uskonut silloin, että on olemassa, mutta kokemuspohjaisesti on todistettu itselleni, että kyllä on
itse henkilökohtaisesti uskon siihen informaatioon, jos itse minulle kertoo informaatio, mitä itse en tiedä, niin silloin se on joku ulkopuolinen lähde, että mä en voi niin kuin vaan päässäni keksiä jotain asiaa ja sitten googletan, niin se onkin olemassa ja yhtäkkiä se liittyykin just siihen, mistä mä oon niin kuin keskustella pyytänyt tietoa. Et mielenkiintoista, mutta tämmöisiä on niin jos haluatte näitä, niin pistäkää kommenttia ja tykätkää ja kyte tiedätte, hei, come on, hei. Kiitos paljon, ootte ihania. Ja Suomen galaktisen liittoonkin pystyy liittyä, jos haluaa. Siellä on enemmän näitä avaruusjuttuja sitten. Niin, tästä muuten sanon, että muistaakseni en ole kertaakaan siemenillä saanut, tai näillä psykedeillä tai samanistisellä työkalulla saanut yhteyttä avaruustyyppeihin, mutta enemmän tuohon henkimaailmaan tuommoisiin. No ehkä, mietin, olisiko koskaan ollut, koska suurin osa näistä mun avaruusjutusta on aina tapahtunut selvinpäin, siis 95% ainakin. Kaikki nämä nykyajan jutut on selvinpäin. Yleensä nukahtamisen jälkeen olen herännyt ja on tapahtunut, tai meritoidessa on sitten, tai on ovannut kanavoina luontaisesti näitä. Niin, tällä tavalla. Eli se kanavoin lahja aukesi tosiaan mulla Tricksterin kautta ja ton ekan kokemuksen kautta ololiukui siemenillä ja näillä muilla siemenillä. Ja tällaista on samanin matka nykyään, sitten on toi samanin rumpukin, mitä on tykkään soitella ja tälleen. Ja jos joskus itse päätätte kokeilla näitä, niin ottakaa asiasta selvää. Se on morjens.